tapahdu mitään. Tämä ei mennyt päälle, siinä oli ehjä näyttö. Se on näyttö rikki. Mutta tuosta otin sen näytö irti. Tämä on näissä näköjään kaikista yleisin ongelma. Johto poikki. Nämäkin on niin olemattomia nämä johot, että ei se auta kuin yhdistellä. Yleisin vika näissä on ollut näytöstä johto poikki, niin silloinhan se on pimienä koko vehe, eikä toimi. Se on helppo korjata itse, jos se on sitä johosta vaan. No niin, sähköpotkulauva. Tämä potentiometri. Tässä oli E1, eli potentiometri. Katsotaan, löydetäänkö me täältä sisältä vikkaa. Kaikki kyllä toimii näin, mutta E1 vikakoodia. Tämähän toimii vain magneetilla. Joku piiri sieltä on saattanut mennä, mutta eipä tästä niinkö näe itse ainakaan. Pitää ruveta mittailemaan ja vaihtaa, mutta on kyllä niin iso töinen, että taidan vaan tilata uuden. Sehän toimii. E1 vikakoodi oli potentiometri eli kaasu, ja se on tuossa vehkeessä, niin se on näytössä samassa piirilevyssä. Eli oli helpompi vaan vaihtaa koko se näyttösysteemi. Sillä rupesi pelaamaan. Eli tuossa olisi yksi vikakoodi. Tulee näin. Pistän tuo päälle. Nyt siinä ei ole mitään. Jarru irti. Ja vikakoodi on E2. Eli tämä on E2 vika tässä sähköjarrussa. Tuo E2 voi myös tulla täältä. Controller purettua E2 johto jarrulle, eli jarru ei ollut rikki, niin ne on nämä nuo 3 johtoa, ja täällähän nämä on irti. E2-koodi voi olla sähköjarrussa, siinä napissa. Sitten se voi olla myös ohjainboksissa, sitä tutkia, jos on johot irti, tai sitten siellä moottorissa asti. Mutta se on sitten, en ole sieltä ikinä vielä itse katsonut. Eikä mulla ole niin pieniä tinnausvehkeitä, että voisi johot tinata yhtään. Mutta joo, siinä tutkimalla selviää. Tästä vaihtuun tämä näytö. Tuo oli rikki. Ja
Näin niin rengas pyörii, mutta kun tämän laittaa päälle. Error 3. Ja rengas jumittaa. Ohjainboksi ja akku otettu pois. Nyt otetaan moottori irti täältä. Ja katsotaan saanko me veettyä vaan uusi tila. Ei auttanut vaikka vaihtoa moottori. Error 3. Kontrolleri vaihdettu. Ei vikakoodeja. Joo. Tässä lauvassa E3. Ohjaimen koitin vaihtaa. Tuli aina E3 vika. Vika oli moottorissa. Ei jaksanut. Lähti pyörittää. Laittoit painua päälle ja koitit pukata vauhtia, niin E3 tuli. Eli vika on tuolla moottorissa. En ole ehtinyt sitä vielä purkaa, mutta siellä tai johtosarja. Eli E3 vika voi olla ohjainboksissa tai sitten moottorissa, johtosarjassa. Tai yleensä nämä kaikki viat tulee tuonne ohjainboksiin. Ei ole nyt muita vikoja tällä hetkellä tullut vastaan, mutta kylläpä ne on yleensä näyttö- tai kontrolleri, eli ohjainvikoja. Akkuviahan mä näytin tuossa ykköskuuti videossa. Se kyllä lattaa ja näin. Sitten se yhtäkkiä tipahtaa. Siinäkin saattaa olla semmoset, että patterit on ihan kunnossa, mutta sitten se yksikkö, joka on siinä pattereista, pitää huolen, ettei se laske liian alas, niin se saattaa olla rikki. Joo, siinä sama homma. Komponentteja vaihtamalla voi korjata, mutta se on sitten eri. Joo, ja mulla oli tuossa yksi akku. Mä laitan video siitäkin. Vaihtoin sinne akkupatterit pari kappaletta, mutta siitä tulee video sitten akun korjauksesta. Ei muuta kuin tilaan kanava ja katsellaan.